Nyt ollaan taas merellä pilkkimässä. Mä aloitan tämän ahvenenvärisen liukupilkin paikalle. Ja mulla ei tässä vavalla ole vielä mormuskaa, eli mä pujotan ensin nämä silikoniputken pätkät tänne. Siellä on silikoniputket ja sitten sidotaan siihen mormuska. Siellä on mormuska paikallaan, sitten otetaan pystypilkki ja laitetaan se tänne. Mä laitan tuohon pilkin ja mormuskan väliin vaikka tuommoinen 30 senttiä alaa, kun katsotaan miten ne kalat reagoi siihen ja onko siellä minkälaista syöntiä tänne. Säijellään tuota pilkiä mormuskan väliä sitten sen mukaan, että jos on hyvä syönti, niin laitan ne lähemmäs toisiaan, jos on huono syönti, niin pidetään ne kauempana. Näin, niin lähdetään laskee pilkkiä. Mä otan sen tuosta pohjasta nyt, otetaan vaikka puoli metriä pohjasta tuo mormuska, me nähdään luotaimelta missä se menee. Muutama heilautus tähän alkuun. Minä tarvitsen tuonne jääreunaan tuo siima. Mä otan hanskat kätteen, täällä on kyllä niin kylmä tänne. Pakkasta on varmaan, oliko se 7-18 aamulla. Ja tuulee ihan vähän se, ei paljon, mutta semmonen muutama metri. Ollaan menossa siihen samaan paikkaan, missä viimeksi oltiin. Se on tuossa ehkä 100 metrin päässä. Tässä on tämmönen penkka, mä tulin tähän penkan reunaan ensin ja sitten me mennään tavallaan tuonne päälle. Mä saan vähän kauemmaksi tuota pilkkiä, katsotaan tuleeko sinne sitten ahvenia ruutuun. Siinä on väliä, siinä on varmaan joku 70 senttiä jo. Nyt sillä näkyy ahave. Melko reilu väli tässä. Sinne jäi toinen ahaven tuonne. Katsotaanpa onko sitä vähän lähemmäksi toisena puoli metriä nyt. Katsotaan ottaako se edelleen kiinni kuitenkin. Joo, kyllä se tulee sieltä. Näin. Sinä sotkee tuo anturin johto. Siellä tuli kala. Jos siinä tulee semmosia pannukarkeita, niin niitä voitais muutama ottaa kyllä, mutta ei noita pienempiä viitin. Mieluummin päästelee heti takaisin, kun yhtään pitelee tässä jäällä sen verran pakkasta kuitenkin. Vaihdetaan nyt paikkaa, siinä ei muita kaloja ollut kuin nuo kaksi. Ne kävi molemmat meitä tervehtimässä tässä. Tässä pakkasessa toukat jäätyy, ne kannattaa melkein ottaa heti pois. Vähän kylmä meinaa olla. Tää meikä vettää tämmösä syystakissa, kun ei oo kunnon pilkihallareita. Nää tulee lyhyviä reissuja tämmöisellä pakkasella. Mutta pilkitään sen aikaa, kun pystytään. Tässä on jo ruokakala. Hyvinhän se toimii taas. Otetaanpa tämäkin ruuaksi. Elää vie minun toukkia. Vähän vaihdellut reikää, tuo loppu tuo syönti. Ei ole kauheasti kaloja näkynyt tällä alueella, mihin aluksi tultiin. Ja kyllä sieltä nyt pohjasta jotakin näyttää, että nousee. Vähän hitaasti. Mahtala aika pieni. Ei ole kiinnostunut, ei yhtään. Lähdetään nostamaan vähän nopeampaa. Sillä että se hermostuu. Vetää vähän kauemmaksi tuo pystypilkki ja katsotaan vaikuttaako se syöntiin. Siinä on taas se puoli metriä väliin. Oho, se tuli heti. En tiedä onko samaa kalaa, mutta ei varmaan oo edes. Mennäänpä takaisin. Tämä video alkaa olla tässä näin. Pilkki toimi taas. Kello on nyt 1:30 ja aurinko laskee kohta. Viimeksikin syönti oli aikalaisena keskipäivällä semmonen tunti pari. Ja sen jälkeen todella heikkoa. Ja eiköhän se ole sama homma nyttenkin, ainakin vaikuttaa siltä, ei kala enää syö. Mä laitan linkit video alle, palataan ensi kerralla. Kiitoksia, moi!